Ei vaan, se on suurleuka täällä oluttestiä pukkaa. Tällä kertaa on erittäin hieno, harvinainen tuote. Tällaista ei mennä ihan joka paikasta löydy. Nyt on tullut syksy, se on stauttien, porttereiden, tummien, pimeiden oluiden aika, kun on pimeä vuoden aika. Ja totta kai joku hyvä pieni lämmike. Siinä sitä nyt on. Tällä kertaa oluttestiä, se on märkä brewing, kapt suurleuka, musta tuntuu, habanero imperial double stout. 8,5%. Aito kouvolalainen stout. Ja tällä kertaa pullo on harvinaisen hienon näköinen. Etiketistä en tiedä. No on sekin aika tyylikäs. Siinä on tämmönen rauhallinen talvimaisema. Aito kouvolalainen stout. Ja se on lämmike kylmiin pimenemiin iltoihin. Pimeneviin. Piti sanoa kaakaolla ja habanerolla maustettu vahva. Tumma olut. Ja ainesosaluettelohan on aika houkutteleva. 7 eri ohramallaslajia. Tai siis eri tyyppistä ja paahtoastetta. Kauraa myöskin. Laktoosia vähän pehmentää. Ja tuota Pilgrim ja Brancross humalat, mitähän se ikinä sitten onkaan. Ja US05 hiiva, se on parempi kuin esimerkiksi 04. Ja kaakao nibsei habanero ja kouvolalaista vettä. Ja tää on pantu Kouvolassa märkä brewingin homebreveryssä ja riipastaa auki. Oho, sieltä muuten tulee aika vauhdilla musta tuntuu. Tää on jännä homma, tää on ollut pitkään paikalla, äsken nähty kuvakin oli tota jääkaapista otetusta kylmästä pullosta, että tämä on ollut tuossa avaamattomana ja koskemattomana pitkän aikaa, mutta ei se haittaa, se on rauhoittunut. Ainakin täällä on siis hiilihappoja. Ja sieltä se tulee, on muuten perhananmoinen kuoha tässä bissessä. Ei se haittaa mitään. Joo, tämä on ollut täällä vähän lämmittelemässä, tämäkin oli jääkaapissa kyllä, mutta se on nyt ollut hetken tuossa lämpöisessä, että tämä olisi siinä nauttivissa lämpötilassa, joka on vielä jossakin 15 paikkeilla. Ja se on vähän nyt märkä toi etiketti, mutta sehän ei haittaa. Otetaan vähän toi kuoha laskeutuu. Tästä tekee mielenkiintoisen myös se, että minä en ole koskaan aikaisemmin juonut tätä vissää. Olen kyllä maistanut semmoisen pienen lasin pohjallisen. Tuoksu on erittäin hyvä. Siitä ei kyllä tuoksusta löydy laisinkaan mitään tulisuutta. Ehkä oikein syvä kuin haista, mutta se on sellainen perinteisen tumman stoutin oikein kunnollinen semmoinen aromi. Ja siellä on ehkä pieni kaakao kyllä. Maistetaan pois. Jännä nähdä miten käy. Ihan ensimmäinen ajatus on, että onpa se pehmeätä. Nyt muuten alkaa lämmittää. Oho, onpas aika ärtsy habanero tässä. Muikea maku, jestas. Aika kiva. Jännän makuinen, kun alku on pehmeä, mukavasti poreilee hiilihappo. Täyttää suun semmoisella kivalla vaahtomaisella koostumuksella, joka on samalla aika raskas tekonen, mutta silti jotenkin niin pehmeä. Sitten se alkaa polttaa. Ei tää nyt suorastaan polta, mutta lämmittää aika kivasti. Tai no, se mitenkä itse tykkään tulisista ruuista. Ja ruuassa pitää olla potkua tai juomassakin näköjään. Mutta se ei saa olla se hallitsija siinä. Niin tää on ehkä just ja just niin tulista kuin juoma tai olut. Voi olla, että tästä eteenpäin niin se olisi jo vähän kärsimyksen puolelle. Mun mielestä joku oikein tulisen juoman fanaatikko ei saa tästä varmaan mitään irti. Hiennästä toimii. Haussa on myöskin kaakao jonkun verran, mutta se ei ole mitenkään sellainen yliampuva. Joskushan kaakao on semmoinen, että se jos mikä tulee sieltä korahdellen. Tässä ei ole mitään sellaista, paitsi tuo tulisuus on sitten loppupuolella aika kiva hallitsija. Ja vieläkin maussa se lämmittää todella pitkään ja kivasta. Aika hauskan makuinen. Jälkimaussa myös löytyy ihan vähän kaakaota ja perinteistä oikein hyvää tummaa mallasta. Ja se tumma mallas ja pehmeys on tässä niin kuin ne, jotka jaksaa alusta loppuun asti. Tulisuus on sitten oikein hyvä lisä siinä loppusuoralla. Vaikka nyt itse sanonkin, niin tämä toimii. Mun osuushan tässä tietysti ei ollut mikään järin suuri, mutta olinpa silti mukana panemassa. Ei sitä tiedä, vaikka ilmestyisi vielä joku kiva maku tälle talvelle, tästä alkavalle talvelle, mutta tää toimii. Lämmittää muuten oikein kivasti. Nyt nimittäin tuntuu, että se lämmittää. Ei se liikaa ole, mutta se on just hyvä. Ja suklaa löytyy. Tässä on ne kaikki elementit, mitä kuuluu olla. Tää on hyvin onnistunut, mukavan kuohava. Kyllä se jotenkin tosta pullosta meinas hyökätä, mutta ei tää liian kuohuava silti ole tälleen näin kiva. Ohkainen vaahtohan siinä säilyy. Tältä kun nyt kaadellaan, niin ei se nyt tekään mitenkään liiaksi kuohaa.
En tiedä. Ehkä me sit vaan tossa ravistin vahingossa. Voisko olla? Toimii. Suosittelen. Pisteet on pakko heittää aika hyvät. En tiedä, onko tässä nyt oma lehmä sitten ojassa pahasti, mutta ihan rehellisesti sanottuna, aikuisten oikeasti, tää on erittäin hyvä makuinen tulinen bisse. Ja kyllä kaikki kiitos menee Märkä Brewingin suuntaan hyvin hiotulle reseptille. 90. Ei voi muuta, koska tää on sitä, mitä pullon kyljessä luvataan. Maistuu hyvin ja toimii. Ja 8,5%:na tää ei ole mikään sellainen ihan sairaan vahva, niin kuin jotkut 10, 12, 14 pinnasetkin stautit, niin se alkaa olla pari sellaista ja ilta hiljalleen siinä. Tää on jonkun verran miedompaa, mutta silti tosi rotevan vahvaa, että se niin kuin, sekin tuo sellaisen omanlaisen tunnelman tähän, mutta se ei ole silti liikaa. Toimii. Suosittelen maistamaan, no en tiedä, voi olla vähän hankala tietysti löytää tätä, mutta ainakin tää on rohkaisu niille, joita kiinnostaa kotipaneminen ja haluaisi panna hyvää stauttia, niin näköjään se onnistuu hyvin helposti. Itse en ole vielä hankkinut panovälineitä ja tää on taas yksellä, joka kannustaa siihen. Erittäin toimiva tuote. Suosittelen maistamaan, jos vaikka täällä joskus joku tulee käymään, niin saan tarjota. Tätä on aika muutama pullo tuossa noin jäljellä, vaikka mulla ensimmäinen, mutta tehtiin niin pieni erä, että ei mitään järkeä. Tämä oli vähän sellainen pieni kokeilu. Mutta hei, kiitos kun katselit tämän jaarittelun videon. Nähdään joskus. Moi.